Tervetuloa. Meillä on tänään taloyhtiön kokous, eli tervetuloa taloyhtiön kokoukseen. Nyt me vähän ehkä lämmitellään ennen kuin aloitetaan varsinainen kokous. Mä laitoin tähän muutaman lämmittelykysymyksen ja jompikumpi teistä voisi ehkä ensin aloittaa sillä, että kertoisitteko, että mitä tarkoittaa taloyhtiö? Mikä se on? No, se voi olla kerrostalo tai rivitalo, yhtiö ja kaikki asukkaat sitten taloyhtiössä. Eli ne päätivät, mitä pitäisi tehdä talossa tai pihalla tai mistä raha tulee, sitten kuinka monta aikaa se kestää ja pitäisikö malata seinät tai jotakin muut. No, taloyhtiö on vain niin kuin ihmisiä ryhmä, eli asukkaat ryhmä. Se on asukkaiden ryhmä. Talo. Joo, se on asukkaiden ryhmä, mutta se mä en ole ihan varma, mä luulen, että melkein aina se on osakeyhtiö myös, eli se on tavallaan firma myöskin. Joo, ainakin mulla on, ja itse asiassa kun sä sanoit, että kerrostalo, rivitalo, niin se voi olla myös paritalo. Eli meillä tässä tämä meidän talo on asunto-osakeyhtiö. No myös ehkä erilaistalo, tai mikä nimi on. Niin kuin oma kotitalo, mutta se sijaisi kaupungissa niin kuin, ja asukkaat maksaa tämän rahat, eli en muista, mikä tämä rahat nimi on, joka kuukaudessa. Eli ei ole vuokra-asunto vai? Ei. Vai erillistä. Huoltoraha tai mikä nimi on? Huoltovastike. Voi olla yhtiövastike ja sitten huoltovastike on, jos on omistusasunto. Niin. Ja näistä kohta puhutaankin vähän lisää. Joo, kyllä. Ja sitten on sellainen kuin asumisoikeusasunto. Sekin, no mä luulen, että kaikissa kombinaatioissa voi olla, että osallistuu osake- tai asunto-osakeyhtiön, taloyhtiön kokoukseen. Joo. No tuossa tulikin jo selville vähän se, että millaisia taloyhtiöitä on ja mikä kokous on. Kokous on, kun ryhmä ihmisiä tulee ja keskustelee sen talon asioista. Iina, sä sanoit, että sä et ole ollut taloyhtiön kokouksessa, niin onko sulla ajatusta tai tietoa siitä, että kuka sinne voi mennä? No varmaan isännöinti. Joo. Ja hallituksen jäsenet. Ja minusta voi osallistua kaikki asukkaat, jos vuokra-asunto, eli kaikki osakkaat. Joo, osakkaat. Se on ihan hyvä sanoa, niin kuin asunnon omistajat, kenellä on osakkeita. Joskus se voi olla, että on kaksi, jotka omistaa puolet asunnosta, toinen omistaa puolet asunnosta. Ja sitten mä kans katsoin vähän tota lainsäädäntöä, niin myös voi mennä vuokralainen sinne, jos on isompi asunto-osakeyhtiö. Asunto-osakeyhtiössä on yli 5 asuntoa, niin sitten voi mennä myös vuokralainen, jos se asunnon omistaja, puhutaan valtuuttaa, antaa, tekee valtakirjan. Eli sanoo, että sinä voit edustaa minua. Et se on mahdollista, että siellä on myös asunnon vuokralaisia, mutta ihan pienissä asunto-osakeyhtiöissä ei näin. Et pitää olla vähintään 5 asuntoa siellä.
Joo. No mä kysyinkin ennen kuin laitoin rekordin päälle, että oletteko te olleet taloyhtiön kokouksessa. Myös mä olen ollut vaan, kun meillä on tosi pieni taloyhtiö. Silloin kun asuin kerrostalossa, niin en käynyt. En koskaan käynyt, mutta pitäisi mennä. Vähän huono omatunto siitä, että en koskaan mennyt. Olisi hyvä varmasti mennä, mutta sitten, koska tämä on pieni ja meitä on vain kaksi osakasta tässä. Mun naapuri omistaa toisen asunnon ja minä omistan toisen asunnon, niin meillä on sitten pienet kokoukset ja ne on vähän sellaisia epävirallisia, ei ihan samanlaisia kuin kerrostalossa esimerkiksi. Ja meidän pitäisi pitää kerran vuodessa, mutta me olemme olleet kyllä vähän laiskoja siinä, että me yritämme sitten sopia asiat ja pitäisi pitää kokous vähän useammin. No, mitä ajattelette, nyt ehkä Iina, sä voisit vastata, miksi taloyhtiön kokoukseen olisi hyvä mennä? No, koska kokouksessa ratkaistaan tärkeitä asioita, eli esimerkiksi remonteista. Joo, tai kyllä. Rahasta. Joo, kyllä. Ehdottomasti, koska se vaikuttaa sen asunnon arvoon, niin se on hyvä, että sä itse päätät siitä, jos asut siellä. Ja Sergei sanoikin jo tuossa aluksi, että mistä asioista siellä puhutaan, mitä tehdään talossa, pihalla, mistä raha tulee, kauaksi kestää ja niin edelleen. Mennäänpä eteenpäin. Sergei, sä sanoit, että sulle on tullut kutsu. Milloin sä oot saanut kutsun? No, meidän taloyhtiöllä se tapahtui joka kesä. Joo, okei. Mä sain kutsumisen postilaatikossa. Joo. Vain kirje, että Joo. voit mennä kokoukseen ja tässä oli kahvia. Tässä on kahvia ja pullat ja me voi keskustelemme. Joo. Ja sitten kysymyslista. Joo. Se on se niin kuin asialista, mitä siellä käsitellään. Joo. Oliko siinä mitään sellaista, mä katsoin tuolta kiinteistöpalveluiden sivuilta, niin mä katsoin, että koronan aikana siellä oli mallissa ohjeet, että miten koronan aikana pitäisi informoida. Oliko siinä mainittu mitään, että joo. Muistatko, mitä siinä oli? No ehkä vain normaali rajat, joo. että käydä maskia ja pitää turvavalli ja mitä muuta, joo. en muista. Ja. Joo, okei. Okay. Joo. Tuossa mallissa oli ihan tarkasti, siinä oli mahdollisuus, että siinä on niin kuin isännöitsijä ja hallituksen puheenjohtaja menevät live-tapaamiseen ja sitten siinä oli ohjeet, miten esimerkiksi Zoomilla voi osallistua. Mm-hmm. Mutta ja se, miksi se tulee, se kirje tulee paperina postiin, niin siellä mä katsoin, että on laissa määrätty, että ainakaan niitä rekisteritietoja ei saa jakaa sähköpostilla. Eli ne lain mukaan tulee tavallisesti tai pitäisi tulla paperilla. Mm-hmm, jo. Vaikka se tuntuu vähän ehkä vanhanaikaiselta, mutta siinä oli ihan selkeästi kerrottu, että niitä ei sitten, ainakaan niitä päätöksiä, niin ei sitten sähköpostilla jaeta. Joo, ja tässä on vähän löysin tuota tietoa siitä, eli niin kuin kaksi kuukautta viiva kaksi viikkoa ennen yhtiökokousta pitää tulla se paperikotiin ja kaikille, kuka omistaa sen osakkeen tai osakkeita, niin pitää tulla. Ja sitten jokaisen taloyhtiön täytyy pitää rekisteriä niistä osakkaista, eli sen pitäisi sitten kerran vuodessa puolen vuoden aikana sitten sen, kun tiedättekö, mikä on tilikausi? Tilikausi.
tili ja tilikausi? No, eikö se ole maaliskuu normaalisti? No joo, siis se voi olla ihan mikä vaan. Normaalisti se on varmaan sillä tavalla, että se on niin kuin yksi vuosi. Voi olla, että se alkaa tammikuusta ja loppuu joulukuuhun. Mutta esimerkiksi Gimaran tilikausi alkaa toukokuusta ja sitten se loppuu sinne huhtikuun loppuun. Joo. Se on vähän erikoinen, mutta se voi olla mikä vaan, mutta normaalisti se on se yksi vuosi. Voi se olla muitakin. Joo, mutta 6 kuukautta, kun se tilikausi on loppu, eli se on laskettu, että minkälainen rahatilanne siellä taloyhtiöllä on. Joo, no tästä puhuttiinkin, että päätöksenteko siellä voi tehdä, niin mitä tarkoittaa äänestää? Mitä on? No jos pitää ratkaista tärkeä asia, siis hallituksen jäsen tai isännöinti tai joku johtaja, palaverin niin, johtaja, jo. Kysyy kaikilta, kaikki asukas luulee. Joo, mitä ajattelee? Joo, no, kyllä. Mitä hän ajattelee? Kyllä. Ja siis pitää äänestää, se tarkoittaa... Nousta kasi, jos selvittää. kyllä. Jokainen asukas antaa vastaus. Kyllä. Positiivinen vastaus tai negatiivinen vastaus kysymykseen. Joo. Kaikki antavat oman äänen ja se voi olla avoin, eli niin kuin Sergei näytti tälleen kädellä, mutta se voi olla myös suljettu paperiäänestys, eli se voi olla, sä kirjoitat sun mielipiteen paperille ja sitten ne äänet annetaan suljetusti. No jos on etänä, eli jos meillä nyt on taloyhtiön kokous tässä, niin jos me annetaan meidän äänet suljetusti, niin sitten meillä täytyy olla joku strategia siihen, että meillä voi olla joku applikaatio tai joku sellainen, miten me voidaan sitten antaa ne äänet salaisesti. Se voi olla avoin tai sitten se voi olla suljettu. Ja sitten siellä mallidokumentissa, niin siellä oli myös mainittu, että se voi olla esimerkiksi WhatsAppilla antaa sitten äänen, kyllä, ei, sille puheenjohtajalle voi lähettää. Mutta sitten tehdään päätös sen mukaan, mitä ääniä annetaan. Hiba, tervetuloa mukaan. Mä huomasin, että sä tulit. Hei, terve, moi. Moi. Me ollaan vähän aloitettu jo puhumaan taloyhtiön kokouksesta ja kohta me aloitetaan kokous, mutta vähän puhutaan ensin tausta-asioita. Joo, eli tässä on yksi sivu siitä, että mitä esimerkiksi voi olla, että käsitellään kokouksessa, kannattaako laina maksaa pois tai kannattaako se jättää sit siihen vastikkeeseen ja maksaa kerran kuukaudessa, niin sen voi jokainen osakas itse päättää. Ja sitten tuossa on ehkä sellaisia sanoja, mitä siellä taloyhtiön kokouksessa on hyvä tietää, jos sä menet, niin mikä on tilinpäätös, mikä on toimintakertomus, se on se historia, mitä päivän tai sen vuoden aikana on tapahtunut budjetissa ja sitten jääkö rahaa siitä. Näitä sanoja on hyvä miettiä, niin sitten osaa osallistua keskusteluun. Ja sitten toi kolmas kysymys, tietääkö joku teistä, saako taloyhtiön hallitus palkkaa tästä työstä? En tiedä. Mä tiedän. Kerro. Se oli mainittu viimeisissä kirjoissa. Okei. Okay. En puhu, se on salaisuus. Se on salaisuus. Joo, salaisuus. Okei. En puhu jokin palkan. Joo, se ei ole julkista tietoa, mutta katsoin, että aika monessa taloyhtiössä voi olla, että hallitus saa yhden lounaan
se voi olla yksi ruoka, tai sitten se voi olla joku pieni palkkio, mutta tavallisesti et tule rikkaaksi, jos lupaat mennä taloyhtiön hallitukseen. Voi olla, että se on luottamustehtävä. Mä kirjoitan sanan, se on hyvä. Luottamustehtävä, eli CV:ssä se voi olla, sä voit kirjoittaa sinne, että olen taloyhtiön hallituksen jäsen, mutta et sinusta ei tule miljonääri, jos sinä olet hallituksessa siellä. No joo, ja tuossa on ehkä sitä, tämä ei ole vielä asialista, meillä on kohta tuolla asialista edessäpäin, mutta mitä siinä yhtiökokouksessa, tämä on siis semmoinen virallinen yhtiökokous taloyhtiössä, jos tarkoitus on päättää jostakin asioista, niin päätetään, tehdään päätöksiä ja sitten siellä valitaan myös taloyhtiön hallitus normaalisti ja voi vaikuttaa esimerkiksi siihen, että kuinka iso se hoitovastike on. Eli kun joku talonmies hoitaa sitä taloa, niin voi olla, että tehdään kilpailutus siitä ja valitaan uusi palvelu. Ja totta kai sitten vaikuttaa siihen asunnon arvoon ja sun elämään, kun sä voit itse vähän vaikuttaa siihen, että minkälainen se asumisen kustannus, asumisen maksut ovat kuukaudessa. Hallituksen jäsenten palkkiot, jäsenten valinta, kunnossapito ja muutostyöt. Tuossa on tuollainen hirveän pitkä sana, kunnossapito, tarve, selvitys. Saatteko, jos puratte näitä sanoja, niin saatteko merkityksen? Kunnossa plus pitää plus tarve plus selvittää. Mitä ymmärrätte, että toi tarkoittaa? Kuka vaan voi sanoa. No, ne tarkistavat, onko se hyvä seinä tai katto, tarvitseeko se remontoida tai jotenkin muut. Esimerkiksi viime vuonna, pari vuotta sitten, ne vaativat, että meidän seinät tarvitsee maalata. Ja taloyhtiö sain laina pankista. Ja nyt kaikki maksavat tämän pääomavastike vielä. Se vielä voimassa. Joo. Ja se voi olla pitkä aika tai sitten se voi olla nopea. Taloyhtiön kokouksessa sovitaan, että maksetaanko se laina 10 vuodessa pois vai meneekö siihen pitkä aika. Eli joskus siellä voi olla, onko se ylimääräinen vastike. Joo. Ja. Mä maksoin sen viime vuonna. Okei, kokonaan pois. Eli viime vuonna, eli 2019, en muista nyt, mutta kun korona alkanut, ne päätyvät, että jos siellä on, ei riitä rahaa. Joo. Ja se on parempi, kun ne saada vähän liisa, että me maksoimme. Kaikki maksoivat, että tämä on ylimääräistä vastiketta. Joo. Yksi kuukausi, Mara. Joo. Okei, mutta nyt mennään. Meillä on nyt asunto-osakeyhtiö Gimaran kokous. Meillä on, tuossa pitäisi olla, joo, on siinä 13. päivä, eli kutsu on lähetetty vähän myöhässä, se tuli vasta eilen. Mutta 2 viikkoa pitäisi olla aikaisemmin ja se pitäisi tulla paperisena teille kotiin. Mutta nyt kun me harjoitellaan, niin meillä on vähän etuoikeuksia. Ja nyt me käsitellään tänään yhtiöjärjestyksen määräämät asiat ja sitten päätetään muista asioista. Ja tässä on nyt tämä esimerkki siitä, että miten
osallistutaan. Eli jos tämä olisi nyt asunto-osakeyhtiön kokous, niin me osallistutaan nyt Zoomilla ja sitten voi antaa ystävälle valtakirjan, jos ystävä haluaa osallistua ja edustaa sinua. Eli sun ei ole pakko itse olla fyysisesti paikalla. Ja sitten tuossa on vähän ohjeita. Ja äänestäminen reaaliaikaisesti näin, tai sitten mä voin sanoa, että äänestetään tekstiviestillä. Täällä on meidän esityslista. Ja nyt tervetuloa tähän meidän kokoukseen. Nyt meillä on asunto-osakeyhtiö Gimaran kokous. Ja meidän pitäisi sopia nyt puheenjohtajasta ja sihteeristä. Onko ehdotuksia? Kuka on kokouksen puheenjohtaja? Ehkä Inä. Ehkä sinäkin vielä haluaisin sanoa. No mä voin olla. Mä voin olla. Onko se sehteri tai johtaja? Joo. Mikä mun? No sä voisit olla puheenjohtaja ja kukas voisi olla sihteeri? Mä voin olla sihteerinä. Joo, sä voit olla sihteerinä. Sä voit, nyt mä en ehkä pysty jakamaan sulle tätä samalla tavalla, niin sä voit ehkä, voitko lähettää mulle vaikka WhatsAppilla, mitä sä kirjoitat? Niin mä siirrän sitten tähän. Ahaa. Okei, mikä sihteerin tehtävä? Pitääkö kirjoittaa kaikista? Muistio. Pitäisi kirjoittaa, joo. Eli vai onko se helpompi, jos mä toimin nyt sihteerinä, niin te kaikki näette? No joo, ehkä helpompi. Se voi olla ehkä helpompi sillä tavalla, niin te voitte huolehtia keskustelusta. Eli mä voin olla nyt sihteeri ja Hipa on mukana myös, niin hän on asunnonomistajan roolissa, Iina on asunnonomistajan roolissa. Ja sitten Sergei, sä voit huolehtia, että keskustelu menee eteenpäin. Eli nyt voidaan aloittaa. Ole hyvä Sergei, sä voit edistää keskustelua. Aha. So, mikä on mun tehtävä? Nyt mennään ihan tästä asialistasta eteenpäin, eli me ollaan kohdassa 3. Joo. No, pöytäkirjan tarkastajan ja aantenlaskijan valinta. Kuka voi olla pöytäkirjan tarkastaja ja aantenlaskijan? No. Mikä on pöytäkirja? Onko se Joo, se on tämä muistio, taikka se sitten kun mä kirjoitan tähän nämä jutut, mitä te puhutte, niin sitten joku teistä tarkistaa, että menikö se, onko siinä sama, mitä sitten mä kirjoitin. Eli se on ihminen, joka tarkastaa sihteerin töitä? Joo. Okei. Okay. Ja äänten laskee, pitää vain laskea, kenellä on positiivinen vastaus kysymykseen. Okei, okay, mä voin olla äänten laskijana ja pöytäkirjan tarkastajana. Sopii. Ja usein tässä sanotaan, että kannatan ja sitten ok. Kannatan. Mm-hmm. Ja sitten kokouksen osanottajien toteaminen. Mitä sieltä tarkoittaa? Sano osanotto. Joo. Mm-hmm. Attendance. Mm-hmm. Kyllä. Voisitko selittää, mitä tarkoittaa osanottaja? Se on se, kuka on täällä paikalla, participants. Mm-hmm. Se on, kuka on mukana. Eli täällä on läsnä, nyt täällä on Iina, Sergei, Hiipa ja Marja. Mm.
No, kaikki Joo. asukkaat on täällä, ovat täällä. Hyvä. Kyllä. Mm-hmm. Ja sitten numero 6, työjärjestyksen. 5. Mm-hmm. Mm-hmm. Kokouksen laillisuuden ja päätösvaltaisuuden toteaminen. On laillisuuden something about, onko se legal? Joo, laillisuuden mm-hmm, ja mm-hmm. päätösvaltaisuuden toteaminen. No, kuka voi tehdä päätökset sitten? Tai ollaanko me päätösvaltaisia? Mm-hmm. Ja. Selvä. Joo. Siinä normaalisti on aina joku tietty prosentti, että siitä hallituksesta täytyy olla, olikohan se puolet paikalla. Mm-hmm. Täytyy olla tietty määrä hallituksen jäseniä, ainakin nyt, koska meitä on tässä 4 ja me olemme kaikki paikalla, eli 100% tämän taloyhtiön omistajista on paikalla, niin silloin voimme sanoa, että tämä kokous on päätösvaltainen. Hyvä. Ja mikä prosentti pitää osallistua kokouksessa? Se määritellään siellä yhtiöjärjestyksessä, eli jokainen yhtiö tekee semmoisen paperin, jossa sitten on niin kuin taloyhtiön säännöt, niin normaalisti siinä on, että täytyy olla vähintään 2 tai sitten voi olla esimerkiksi 50%, mutta se riippuu vähän siitä yhtiöstä. No sitten työjärjestyksen hyväksyminen. Me voi tehdä tämän avain äänestys sitten. Sopiiko se kaikille? Joo, sopiko se kaikille, jos me hyväksy päätökset avaista äänestä, onko se? Minusta oikein? On kaikki ok. Mm-hmm. Mitä sanoi Hiba? Demokraatti. Me tiedä, ehkä olen vahingossa paikassa, mistä te puhutte. Me itse yksityistin tunteja. En tiedä. Kyllä sä voit olla hyvin mukana. Meillä on nyt taloyhtiön kokous. Tässä me harjoitellaan teemaa taloyhtiön kokous, mutta se on myös se on asumisen teema. Eli ole mukana vaan. Me tarvitaan taloyhtiön jäseniä. Joo. Joo, ja Sergei, toi kutonen on vielä se, että työjärjestys, se tarkoittaa sitä, että onko nämä kaikki 18 kohtaa tässä listassa. Onko nämä relevantteja, mm. onko tämä hyvä ja mennäänkö me tämän mukaan? Mm-hmm. Mm-hmm. Eli kirjoitaks mä tänne, että työjärjestys hyväksyttiin ja avoin äänestys? Ja. Sovittiin avoimesta äänestyksestä, joo. Okei, okay, hyvä. Mennään vaan eteenpäin sitten. Tilinpäätöksen käsitelty ja tilin tarkastuskertomuksen käsitelty. Joo. No sitten vaan siellä on vain virallinen lomake, maali. Tai Joo. mikä tämä on? Onko se joka lomake? Joo, siellä on malli, eli me voidaan katsoa tuolta. Katsotaan aukeekse. Tämä oli vain joku, minkä mä löysin, kun en halua näyttää mitään oikeata, mutta täällä on esimerkiksi, tässä on malliyritys, täällä on sitten numeroita. Ja, täällä on lukuja, ei ole taloyhtiö tämä malli, mutta täällä voidaan sitten nähdä, että miten se oli viime vuonna, miten se on tänä vuonna. Ja sitten täällä on lisää lukuja, numeroita, että miltä se näyttää. Tuosta näkyy se liikevaihto. Mä luulen, että meidän taloyhtiöllä ei ehkä ole ihan näin iso liikevaihto. Ja sitten täällä on vielä jotakin lisätietoja, mutta tämä on vain malli siitä. Eli nyt luultavasti joku meistä esittelisi sen meidän taloyhtiön historian, että mihin meillä on mennyt rahaa tänä vuonna ja sitten se voi olla hyvin yksinkertainenkin. No pitäisi palkinta joku ammattilaisen kirjanpitäjä.
Joo. Joo, joo. No, koska se on niin vaikea informaatio sisälle. Joo. Mm. Normaalisti siinä on joku henkilö, jolla on taloushallinnon osaamista, niin tekee sen kirjanpidon. Ja osakeyhtiöllä täytyy olla kaksinkertainen kirjanpito, mikä tarkoittaa sitä, että siinä on enemmän laskemista. Eli se on ihan hyvä antaa jollekin henkilölle, jolla on osaaminen siitä. Numero 8. Esitetään hallituksen kirjallinen selvitys tarpeesta sellaiseen yhtiön rakennusten ja kiinteistöjen kunnossapitoon yhtiökokousta seuraavan 5 vuoden aikaa, joka vaikuttaa olennaisesti osakehuoneiston käyttämiseen, yhtiövastikkeeseen tai muihin osakehuoneiston käytöstä aiheutuviin kustannuksiin. Joo. Mitähän se tarkoittaa? No, meidän täytyy paata, onko kaikki selvää, seinää tai kattoa. Pitääkö tehdä tai remontoida meidän seuraavan 5 vuoden aikana? Mm-hmm. Onko meillä joku ongelmia taloudesta? Ehkä laita uusi asfaltti parkkipaikassa. Mm-hmm. Tai pitääkö laita uusia pensaita keväällä? Mm. Kyllä. Ja nyt mä ajattelen, ja nyt Hiba, sä voit tulla hyvin mukaan, mä ajattelen, että me voitaisiin vähän hypätä tänne. Täällä on näitä erilaisia asioita, mitä tässä kohdassa numero 8 voisi. Täällä on erilaisia ehdotuksia ja sitten täällä on myös valituksia. Voi olla jotakin ongelmia. Asunnossa voi olla kylmä. Voi olla, että et tiedä, miten toimia. Voi olla, että siellä on jotain tuhohyönteisiä tai jotakin. Niin nyt tehdään sellainen kierros, että kaikki osakkaat vois ehkä sanoa jonkun ongelman. Eli Sergei, sä voit johtaa tämän keskustelun nyt siihen, että miten näistä asioista päästäisiin keskustelemaan. Joo, selvä. Kiitos. No, onko sulla joku, joka ehdottaa? Esimerkiksi mä huomasin ensi viime kesällä murhaisia mulla pihalla. Onko sama juttu sulla pihalla? Mä asun kerrostalossa. Mm-hmm. Ja kyllä, murhaiset jo viime kesänä. Mm-hmm. Ina, onko sulla parvekkeella tai pihalla? No, koska me asumme yhdessä talossa, varmaan on. Mm-hmm. No, siitä pitäisi me palkata joku ammattilainen murhaistappaja, tai mikä on hyvä sana? Torjunta. Joo. Ja sitten, että hän voi tulla ja niin kuin puhdata tai laita jotakin mörkö meidän talon ympärillä. Kärpäset myös niin paljon parvikkeella. No, aluksi pitää selvittää paljonko se maksaa. Ja sitten meidän pitää ratkaista, tarvitsemmeko lisää rahaa. Ehkä. Tai
taloyhtiössä riitä tällaisella rahalla. Joo, totta kai. Budjetti. Joo. Mikä tämä sana on, jos joku kysyy, jos joku pitää hintaa monolta yhtiöltä ja joku voi antaa halvempi, sitten voi voittaa. Joo, se virallinen sana on toi kilpailutus, eli sä voit kilpailuttaa, mutta sitten semmoinen kevyt versio, että sä voit lähettää vaan sähköpostin monelle, niin sitten se on niinku hintavertailu, mutta kilpailutus on se, että taloyhtiö normaalisti joutuu kilpailuttamaan sen. No sitten meidän johtajan täytyy alkaa kilpailutus ja saada rahaa molemmasta yhtiöstä. Ja sitten, jos hinta on ok, me sitten palkataan tämä yhtiön ja tortunta kaikki murhaisia pois. Joo, vai olisiko tämä semmoinen äänestysasia? Pitäisikö meidän nyt äänestää? Meillä on äänenlaskijakin paikalla. Kyllä, pitää. Meillä myös on muurahaisia tosi paljon, niin mäkin haluaisin kyllä päästä niistä eroon. Meillä on muurahaisia myös varastossa. Yeah. Joo. Ja toivottavasti ei ole rottia, mutta niitäkin kaupunkirottia on aika usein nykyään. Joo, hei, miten me tehdään äänestys? Voimme tehdä avoin äänestys. Joo. Jos sopii kaikille. Eli... Joo. Jos tämä on gelmeä, on voimassa kaikille. Tai kuinka monta ihmisiä on sama angelmia. Me voi antaa anime ja sitten. Joo. Sitten niinku saasta rahaa tästä angelmista. Joo. Sä voit Hiba sanoa myös, oletko sä samaa mieltä, haluatko sä, että me torjumme muurahaiset? Kyllä, samaa mieltä. Kyllä, okei. Okay. Joo. Mitäs äänenlaskija sanoo? 4 positiivista vastauksesta. Vastausta. Okay. Eli 100% meidän pitää ratkaista tätä ongelmaa. Eli varmasti sitten siinä tapauksessa, että budjetissa on rahaa ja kilpailutus onnistuu, niin kuulostaa hyvältä. Joo. Mitäs muita ongelmia on? No, meillä on vanha koivu talon lähellä. Ja kun saada kaikki vettä, tulee koivusta kattossa. No se on totta, koska meillä on tämä ongelma viime vuonna, että meillä on vanha puu talon lähellä ja kaikki vettä, kun saada kaikki vettä, tuli tämän katto, mutta sitten tämä on salakatto, eli inside, under the roof. Joo. Ja sitten kun salakatto on rikki, asukat valittivat, että vesi tulee ylöstä laatiolle. Kuinka se on suomeksi? Vesi tulee siis ylös lattialle nyt. Mä en ole ihan varma, että niin kuin... Eli sisäkatto on kotona ja sisäkadossa vesi tulee laatiolla. Joo, vesi valuu.
Joo, vuota. Joo, hyvä, oikein, joo, vuotaa. Joo, vesivuotta, joo, hyvä sana. Laitti alle. Se on niin paha ongelma, ja mulla on hyvä vaikutus, ja me voimme käydä tämän vaikutusrahat ja korjata tämä. Mutta ehkä se voi tarvitsee ottaa tämän puu pois. Ja jos se on ok kaikille, se on helpoin ratkaisu, että jos me vain ota sen kuiva pois. Ja sitten korjataan kato. Niin, meinasin just kysyä, että mitäs katolle tehdään. Mm-hmm. No koska jos me vain korjataan kato, tämä ongelma voi tulla takaisin ensi vuonna. Ja koska tämä puu on niin vanha, se on parempi, jos me vain maksaa jokun ja ota se pois. No mitäs mieltä me ollaan? Se on tosi kaunis puu. Mä rakastan sitä puuta. Mä haluan joka päivä katsella sitä ja olisi tosi surullista, mutta kyllä mä ajattelen, että se on myös vaarallista, jos sieltä tulee hometta, kun sitten kastuu välikatto siellä. Mm. Mitäs te ajattelette? Pitäisikö meidän äänestää tästäkin? Minusta pitää kaataa puu, koska se on vaarallista ja voimme keväällä kasvaa tai laittaa uusia puita sen sijaan. No, me voimme kylvää uusia puita, joo, miksi ei. Mutta todellakin se kestää noin 10 vuotta, kun uudet puut, sama koko kuin tämän vanha puu. Kyllä. Joo. Ollaanko me kaikki samaa mieltä, että se puu varmaan pitää kaataa? Äänestys. Joo, kyllä. Kyllä, joo, samaa mieltä. Joo, kyllä. Ja se varmasti sitten, mutta se, että miten se sitten menee, että maksaako taloyhtiö sen korjauksen vai ei, että jos se on niin kuin sinun asunnossa vaan se välikatto, mutta sitten jos se koskee muitakin asuntoja, niin sitten se on varmasti taloyhtiön asia. Ja joo, joo. Toisaalta haluuks joku kommentoida tätä, että onko se, täytyykö Sergein maksaa se Sergein hyvästä vakuutuksesta vai onko vakuutus, no se on taloyhtiön. Se on taloyhtiön vakuutus, koska koska se on niin kuin varallinen juttu, että se on tarvitsee ratkaista niin nopeasti. Joo. Me voimme käydä meidän vakuutusta. Kyllä. Okei. Kyllä, ja tavallisesti puu on siellä yhteisellä pihalla, että sulla ehkä ei ole omassa pihassa puuta. Okei, hyvä. Onko vielä? No, minä haluaisin kertoa yhdestä asiasta. Meidän yhtiössä ei riitä autopaikkoja. Onko meillä mahdollisuus tulevaisuudessa rakentaa uusia autopaikkoja? Koska nyt usein perheessä on kaksi autoa, ja miten me voimme ratkaista ongelmaa? Tarvitsetko myös vieras paikkaa? Tai vain omistajan paikkaa? No, se riippuu taloyhtiöstä. Onko meillä rahaa rakentaa uusia autopaikkoja, lisää autopaikkoja jokaiselle asukalle? Vai, no en tiedä, ehkä 5-10 vieraspaikkoja, lisää vieraspaikkoja. Joo. No me voi rakastaa, me voi rakennus, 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 rakennus. Rakenta.
rakentaa noin 10 parkkipaikkaa helposti, jos siellä ei ole tämän lämmitystolpat. Jos se tarvitsee lämmitystolpat, se on vähän vaikea juttu, koska me tarvitsemme myös laita tämän sähköverkko. Mutta jos se on ok, että noin 10 paikka on ilman sähköä, me voimme käyttää meidän tilaa, joka on talon edessä, koska siellä on niin hyvä, siellä ei ole piha, mutta tämän vain vihreä tila, eli niin kuin... Onko se peltoa? Pelto, joo. Joo. Jossa ei ole puita, ei ole leikkauspaikkaa, siellä on ei mitään. Me voi käydä sen kuin parkkipaikkana. Mutta me voimme laita sen jakaa asfaltia siellä, mutta jos haluaisin tehdä sähköauto tolpat ja lämmitystolpat, se voi kestää noin 1 vuotta ennen kuin me voi tehdä sen. Jos se on ok kaikille, että ensin me tehdämme sen ilman sähköä ja vain sitten sähkö tuli ensi vuonna. Haluaisit... Ehkä pitää tehdä joku kyselylista ja jokainen asukas voi laittaa oman mielipiteen tästä asiasta. Ja sitten joo. Voi järjestää uudelleen palaveri, eli kokous, ja jatkaa keskustelua. Mä voin lähettää kaikille tämän lomake, jos se ok tai ei, ja antaa koko vastaukset. Ja sitten lasketaan. Voisitko kutsua sitten myöskin uuden kokouksen, jossa sitten voi päättää, että jos sä hoidat tuon kyselyn, niin sitten varmaan tarvitaan kokous, jossa päätetään. Joo. Hei, voisitko sä Sergei esitellä myös, meidän asialistalla oli myöskin puhetta sähköautoista. Joo. No, se on niin tärkeä asia nykyään, että siellä on tulossa paljon sähköautoja ja kaikki tarvitsee tai kaikki haluaisi saada oma sähkötolpa, mutta se ei ole mahdollista tehty nopeasti. Joo, minkälaista keskustelua tästä on käyty aikaisemmin, että onko se mahdollista 10 vuoden sisään tai? No, ehkä ensi vuonna. Ei tänä vuonna, mutta ensi vuonna loppu. No, meillä on vain yksi sähköauto taloyhtiöllä nykyään. Ja ehkä omistaja laadaan sen jossakin. En tiedä missä, mutta jossakin. Ehkä työpaikassa. Haluaisit sä sähköauton? No joo, haluaisin, mutta meillä ei ole tämän sähköauton latausta. Joo. Mutta mä en halua matkustaa johonkin ja odottaa sitten tunti, kun se on täynnä. Joo. Se on parempi, kun mä odotan, että meidän verkko on valmis kotona taloyhtiölle. Joo. Meidän sähköverkko. Joo. Onko tästä jo
tehty jotakin tarjouksia vai onko tämä sitten niinku ensi vuoden asia, että sitä selvitetään? No mä omarsin, että tämän Fortum ei voi tehdä jotakin ennen, koska raha on loppu ja hinta nousi ja sitten he tekivät jotakin, mutta ne vain uudistuvat tämän verkko, sähköverkko, että se voi kestää, että se voi kestää voimakas eli isompi sähkö. En tiedä mikä se oikea sana. Koska normaalisti tämä lämmitustolpat tarvitsevat vain 220 voltta, mutta sähköautolaatous tarvitsevat enemmän. Mm. Ja ehkä 380 tai enemmän, en muista. Joo. Ja ne tarvitsevat myös vaihtaa kaikki verot ja sähkölaitet ympärillä ja vain sitten ne voi asentaa tämän laatauspisteitä. Mm, eli meidän ei tarvitse nyt tässä palaverissa vielä päättää siitä, mutta mahdollisesti sitten se on hyvä tietää meidän kaikkien asukkaiden, että kun minäkin mietin auton vaihtoa ja haluaisin sähköauton, mutta voi olla, että en vaihda vielä tänä vuonna, vaan odotan, että sitten meille tulee uudet sähkötolpat, jossa sitten voin ladata. Toivon että, että ne ovat tulossa pian. Just, okay. Mutta mä ei ole kiire, mä voin odottaa. Mulla on vain normaali bensiiniauto nyt. Olisiko meillä vielä, olisiko Hiballa joku taloyhtiön ongelma, josta meidän pitäisi keskustella? Onko täällä riitäkö täällä tämän koiran kakapussi roskia astiat? Tai tarvitsetko enemmän? Koska mä huomasin, että taloyhtiön ympärillä ei kaikki voi kantaa sen pois. Kuka vastaa? Minä voin vastata. Mulla on koira. Ja voin sanoa, että minusta meidän yhtiössä on riitä pussi, roskia, mikä sana, korit? Roskakorit. Mutta minusta pitää useampi en voi selittää. Eli pitää, että joku yritys pestä, eli pitää, mikä sana, tyhjentää useampi. Koska joskus ei riitä tilaa. Joo. Tiesitkö, että sä voin myös käydä roska-astiat, jos on, koska koiran kaka on myös mikä tämä on? Mixed waste. Sekajäte, joo. Voit käydä myös sekajäteastia. No kyllä, mutta voimme käyttää, mutta me keskustelimme, kun me kävelimme alueella, jolla on koiran pelto. Ja siellä on vain kaksi kakkapussiroskakorit ja pitkä matka, jos tarvitsee laittaa kakkapussi sekä jäteet. No valitettavasti se on kaupunkijuttu.
se on, ei ole meidän taloyhtiön juttu, mutta mä huomasin, että meidän pihalla on pari kertaa viikossa on koiran kakka, ei kannata pois. Ja mä haluaisin kysyä sinulta, että onko se okko, jos me ostamme tämän merkkiä, että ei koira ulkoa tässä, tai että ihmisiä, jossa on koira, tiedät, että tässä on yksityisalue ja ei ulkoa lemmikki meidällä pihalla. Se voi maksaa noin 100 euroa, mutta onko se ok kaikille? No ehkä. Mutta kaikki, minulle kaikki tuttuja ihmisiä, joilla on koiria, kävelevät vain sallitulla paikalla. Mm-hmm. No mulla on myös koira ja tiedän, missä mä voin ulkoa sen, mutta monta ihmisiä ei ymmärtävät, että tässä on piha ja lapset voi leikkiä tässä ja se ei ole onnistunut kokous, jos lapsi astuu kakassa. Ehkä nämä merkkiä voi auttaa. Voi auttaa varoittaa. Ja voi auttaa varoittaa kaikille, että siellä ei ole koiran pelto. Varmaan se auttaa, kyllä. Joo, meidän täytyy varmaan kiirehtiä vähän kokouksessa. Meidän kokousaika alkaa olla lopussa, mutta haluatko sä Hipa vielä lisätä jotakin? Mä menen tässä jo asialistassa taaksepäin. Oliko sulla joku? En mä tiedä, onko se ongelma vai ei. Eli parvikkeiden ovia ja huoneistojen ikkunoita ei saa jättää talvella auki. Lampo havioiden vuoksi, en mä tiedä. Onko ongelma vai? Kyllä. Joo, ja jossakin taloissa voi olla, että esimerkiksi kellarin ovi jätetään auki tai sitten ulko-ovi, niin sehän energia lähtee sieltä. No mitä sä ajattelet, Hipa, mitä tälle voisi tehdä? Pitäisikö? Eli emme saa jättää auki. Ehkä pitää laittaa joku ilmoitus asukkaalle tästä. Niin. Ilmoitus tai muistutus. Muistutus ehkä parempi. Joo. Meillä on ollut paljon hyviä parannusehdotuksia meidän kokouksessa ja katsotaan, meillä on vielä tosi monta kohtaa. Nyt sä voit, Sergei, vähän hypätä tästä yli, jos täällä on sellaisia, mitkä ei ole niin relevantteja, niin otetaan ainakin toi viimeinen osa tosta. Mut katso, jos siellä on joku, mistä meidän pitää vielä keskustella tänään ennen kuin päätetään kokous. No, kokouksen vaataminen. Sitten me rakentamme uuden parkkipaikan ja sitten me ostamme uudet koiramerkit. Ja sitten me katso pois tämän vanha puu piholta. Ja loppujen lopuksi me käydään tämän vaikutusrahat korjatamaan meidän salakatto, että vetä ei vuota pois. Ja muurahaiset torjuntaan. Oh, joo, muurahaiset juttu, joo. Ja sitten me valmistamme tämän kilpailua, että, ja löydä
johonkin ja löydä jokun, joku voi auttaa muurahaista jutusta. No, jos kaikki on onnistunut, jos kaikki on selvä, mä onnen siellä. Hyvä viikonloppua. No, tänään voin lisätä, että äänestyksessä osallistuivat kaikki jäseniä, eli kokouksen jäseniä, ja äänestykset olivat, eli järjestyi oikein, ja sihteeri kirjoitti kaikki tietoja oikein. Ja se oli, äänestys oli päätösvaltainen, koska kaikki osallistui siihen, ja myös yksimielinen. Eli me olimme samaa mieltä kaikki. Mm-hmm. Meillä ei ollut riitaa tässä. Ja nyt Sergei, yksi tosi hyvä juttu tässä, koska toi päättää, niin sä ymmärsit sen yhden merkityksen, eli me tehtiin nämä päätökset, päätettiin nämä päätösasiat, mutta päättämisellä on myös toinen merkitys, ja se toinen merkitys on lopettaa. Eli nyt sun pitäisi sanoa joku fraasi, millä me lopetetaan tämä. Eli myös se on sama sana, mutta sillä on tupla merkitys. Niin millä sanoilla sä haluaisit lopettaa tämän palaverin? No, toivon kaikille hyvää päivänjatkoa ja hyvää viikonloppua. Ja toivon, että sinä jäädä olla onnellista tässä taloyhtiössä. Hmm. Joo, tyytyväinen olemiseen tässä taloyhtiössä. Ja sitten voisi ehkä lisätä vielä, että kiitos osallistumisestasi ja sitten oikeasti normaalisti toi kokousmuistio, mä lähettäisin sen Iinalle sähköpostilla, Iina tarkistaisi sen ja sitten sä lähettäisit sen mulle ja Sergei on puheenjohtaja, sä lähettäisit sen meille molemmille ja sitten vasta Sergei lähettää, kun hän on itse katsonut sen, niin hän lähettää sen sitten kaikille osallistujille. Hyvä, okei. Tässä oli meidän taloyhtiön kokous. Kiitos puheenjohtajalle ja osallistujille ja äänenlaskijalle, myös sihteerille. Ja täällä on monenlaisia ehdotuksia, ne kannattaa miettiä ihan hyvin etukäteen, jos sulla on joku ongelma, koska sitten aika nopeasti voi taloyhtiön kokouksessa saada vastauksen. Mä klikkailen tämän vielä tänne ihan loppuun. Niin tossa oli vielä yksi sellainen, että jos on niin, että isännöitsijä ei hoida talon asioita hyvin, niin se on myös sellainen asia, joka kannattaa ottaa puheeksi, koska normaalisti se kilpailutetaan. Eli sitten voidaan pyytää parempi tarjous ja siinä on ihan tiettyjä asioita, mitä heidän täytyy ottaa huomioon. Et yleensä se ratkeaa se asia keskustelemalla, mutta on myös paljon lainsäädäntöä tähän liittyen, että sen isännöinnin pitää hoitua hyvin. Joo. Siinä ehkä kaikki tänään. Kiitos tosi paljon, kun tulitte mukaan ja mun pitäisi oikeasti tehdä nyt meidän taloyhtiön muistio, koska meillä on kokous tuossa, niin nyt olen harjoitellut teidän kanssa, miten täytyy se tehdä. Kiitos keskustelusta. Kiitoksia teille ja nyt mä laitan tämän rekordin pois, niin